Nyt ollaan kuulkaas jälleen kerran oikein asennusmeiningeissä ja jälleen lisävalojuhis tekee paluun. Eli tällä kertaa olisi kaverin tällainen Mercedes täällä mökillä. Kaveri tuli käymään ja hänen autonsa pitäisi nyt asentaa semmonen lisäpaneeli. LED-paneelivalo, se on tuolla nätisti paketissa. Näytetään sitten mitä sieltä löytyy ja rekisterikilpi ollaan sieltä revitty jo irti. Ja täytyisi alkaa tänne miettiä vähän, että miten saadaan sitä valoa paikalleen. Eli ihan kilventeline semmonen että se tulee ilmeisesti kilven alle se valo sitten. Niin täytyy tuosta toi pohjalevy napata irti ja katsella johtosarja jostakin tuolta nätisti paikalleen. Eli täällä on mun mielestä ainakin aika tosi tiiviis nipus kyllä kaikki tekniikka täällä, mutta ehkä täältä jostakin löytyy sitten joku reitti niille johdoille. Mä luulen, että nyt aloitellaan hommat tässä kaverin kanssa ja katsotaan mihin tää johtaa, mutta hieman pakkasta täällä on, mutta se tekee tästä asentamista ainakin vähän paremmin muistettavaa. Eli palataan kohta asiaan. Tässä on kuulkaas tainnut äkkiä tunti vierähtää, mutta nyt olisi se lisävalo fyysisesti paikallaan, eli tää on joku laaserin lineaari, jonkinlainen tämmönen 12. Ihan siisti, kaveri oli tän käytettynä jostain bongannut ja saatiin se paikalle, mutta jouduttiin tosiaankin tulee tänne pannuhuoneen tallille meinaan. Tässä nämä reijät oli vähän väärässä kohdassa, niin se piti porata uudet 6,5 mm reijät ja laitettiin sitten ne pultit sinne ja tässä on vielä nylokki mutterit sitten varuiksi. Ja nyt lähdetään takaisin tuohon möksälle, siellä otteleekin jo se johtosarja hyllyssä, niin valo on ainakin tukevasti paikallaan, se ei siitä irtoa mihinkään. Niin sitten voi katsella vaan se johtosarjan sinne paikalle, niin sen pitäisi ainakin toivottavasti olla suhteellisen helppo homma, koska täällä löytyy liitinkin valmiina, niin se jos sen kun laittaa vaan kiinni ja toivoo parasta ja pelkää pahinta, että se valo lähtee sitten rokkaamaan. Siellä on kuulkaas nyt aivan upea laaserin lisävalo paikallaan, alkaa pikkuhiljaa hämärtää pihalla ja on vedetty sinne vähän piuhaa tonne ja rosvoliittimillä herätteet tältä puolelta. Todennäköisesti ette oikein näe niitä, koska tää on vähän hämärää joo, mutta siellä on tosiaankin parkki sekä pitkän kohilla herätteet otettu vaan rosvoliittimillä, niin saadaan toi valosta. Ehkä toimimaan, katsotaan syttyyksen. Ui vitsi, kattokaa, hei, sinne sytty parkkivalot. Ainakin ne toimii ja johdot on vedetty tänne ja täällä Mersussa on syystä tai toista tällainen pikku akku. Jos tiedätte, miksi Mersussa on tällainen ihan mini Moskarin akun kokoinen akku, niin kertokaa ihmeessä. Eli sinne on vedetty vaan johdot ja rele on tuolla nipussa ja siinä samassa yhteydessä on sulake. Ja nyt kaveri käy vääntämässä tuolta pitkät päälle ja katsotaan mitä käy, että tuleeko vähän valoa kansalle. Katsotaan mitä käy. Ei tavaa mitään. Ei toimi. Mitähän tässä nyt sitten alkaisi tutkia, eli siis parkki toimii, mutta pitkät ei vielä toimi. Katsotaan mitä nyt tehdään. Todennäköisesti täällä on vaan vähän kosketusväikkää tällä puolella. No niin, nyt on tutkittu vähän vikaa, katsotaan mitä nyt käy, että saisiko syttymään. Nyt kuulkaas, nyt syttyy valoja, valasee kyllä, eli siis vika löytyi täältä. Eli täytyy kaivaa näitä rosvoliittimiä vähän pihalle, niin siellä oli se metalliklipare tuolta sisältä, niin se oli vähän mennyt sillä lailla vinoon, eikä ollut painanutkaan alas, eli kun sen kuuluisi mennä suoraan alas, todellisuudessa se olikin vaan kääntynyt tällä lailla vinoon, eikä ollut mennyt alaspäin, niin se ei sen takia toiminut. Mutta nyt hei, kuulkaas rokkaa, eli laitetaan sen vielä polttimot takaisin paikalleen, siitä siistitään varmaan johtoa nippusi täällä vähän, ja sitten kun täällä on oikein pimeys koittanut, niin päästään sitten vähän tuohon tielle testaalle, että miltä se näyttää, mutta ainakin toistaiseksi vaikeudet voitettu, eli heitetään polttimot takaisin paikalleen, ja nyt siellä on sitten lisävaloasenne. Nyt ollaan lähdössä kauppaan ja kuunnellaan tässä nyt sitten ensin reaktiot, että mitä käy, kun lyödään sieltä vähän valoa näkyviin. Eli sitten vaan valo päälle, katsotaan mitä käy. Oho, no niin! Tähän osuttaa alas. Juu, täytyy tosiaankin vielä tuosta talolta hakea siihen sopiva avain. Eli tuossa oli vähän semmonen ihmeellinen torksikanta, niin täytyy siihen hakea sopiva avain tuota hyllystä. Mutta ilmeisesti kyllä tuosta varmaan ainakin hyötyä on enemmän kuin haittaa. Että mennään tuohon vielä talolle säätään se ja katsotaan sitten vielä lopuksi jossakin suoralle, miten se näyttää. Mutta tässä on vähän huono tosiaan se, kun ei ole katkaisia välissä, niin ei saa testattu, että miten se näyttäisi pelkillä vakiovaloilla. Mutta hyvältä näyttää ainakin toistaiseksi. Toki ei videolla saa ikinä kuvaa siitä, mitä se todellisuudessa on, mutta vähän ehkä osviittaa siitä, että minkälaista lisävaloa on niin kuin kyseessä. Vedettiin tämä Mercedes tähän tien sivuun ja säädettiin sitä vähän laaseria paremmin kohilleen, niin nyt se näyttää niin hyvin kuin sillä näkee, eli näkee sillä nyt paristaa metriä ainakin lisää, ehkä 300-400, ihan riittävä ton kokoiseksi valoksi, eli se on tosi hyvän näköinen tossa keulassa. Ihan tollanen pieni valo, ei haittaa ulkonäköä mitenkään muuten, mutta näkee ihan tarpeeksi, että kyllä sit varmasti hyötyy ton asentamista oli, että nyt kelpaa kaveriin sitten ajella pitkin pimeitä Suomen maanteitä. Mut juu, tää video taas kuulkaas olla tässä, eli palatkaamme taas jokin päivä asiaan. Me lähdetään käymään nyt kaupassa. Kiitti, hei!